Jaha, morjesta taas ja tervetuloa Konttivuokrauksen esittelyvideoiden pariin. Mun nimi on Juha ja niin kuin te varmaan näitte, että nyt tulee jotakin pieniä bokseja tänne, niin oottakaa, mä heitän tän tohon paikalle, niin katsotaan sit vähän, että mitä nää on. No niin. Elikkä tässä jaksossa käydään läpi meidän minikontit, joita on 3 eri kokoluokkaa. Tässä nyt nähdään, niin on 2 8-jalkaista ja 1 10-jalkainen varastokontti. Valitettavasti me ei saatu sitä pienintä 6 jalan varastokonttia, kun meillä ei ole yhtään vapaana tuossa varikolla. Mutta te voitte käydä meidän sivulta katsomassa, siellä on kuvat ja mitat, niin voi verrata eri kokoluokkia. Mutta tässä nyt nähdään meidän vakiovärit, tummanharmaa, vaaleaharmaa ja sininen. Näitä on aina saatavilla meidän varikolta ympäri Suomea. Sitten jos haluaa erikoisvärin, niin se voidaan tehdä tilauksesta, koska se on edullisempi kuin se, että kyseinen kontti sitten ylimaalattaisiin. No, se missä näitä minikontteja käytetään, niin esimerkiksi rakennustyömailla, kerrostalotyömaat, työkaluvarastoksi ja rakennustarvikkeelle, kun viedään kerroksesta toiseen ja pitää saada suojattua sateelta ja sääolosuhteilta ja lukittua myös, niin tämä on siinä erinomainen vaihtoehto. Sitten myös ahtaat niin kuin julkisivukorjaukset esimerkiksi kaupungissa, kun pitää saada tosi ahtaaseen ja siellä on liikennettä ja jalankulkija ja pyörätie, niin nämä on siinä tosi erinomainen vaihtoehto. Lisäksi sitten näitä käytetään myös teollisuuden erikoisvarastoina, esimerkiksi kaasukeskuksina, kaasupulloille laitetaan ja muuhun sitten tarpeen mukaan. No, katsotaan vähän, että mitä nämä kontit, millaisia nämä on. Näissä löytyy vakiona molemmilta sivuilta 2 ilmanvaihtoaukkoa ylhäältä sekä kaikista varastokonteista löytyy trukkitaskut sekä ylhäällä olevat nostokorvakkeet. Se mikä näissä muuten on hyvä myös niin kuin tuossa konttien käsittelyssä on se, että 6 jalan kontti menee 8 jalan sisään ja 8 jalkainen menee 10 jalkaisen sisään. Et ne on suunniteltu sillä tavalla, että voidaan viedä suuriakin määriä sitten tyhjiin ja liikutella niitä paikasta toiseen. Nämä ei ole meriliikenteeseen tehtyjä nämä minikontit. Nämä ei ole kortteeniterästä, nämä on korroosiosuojattua terästä kuitenkin, mutta meidän kautta saa myös näitä minikontteja ISO-standardilla meriliikenteeseen tarkoitettuna. Ja ihan niin kuin kaikki muut konttimallit, niin me myydään näitä, vuokrataan, leasingin mahdollisuus on myös meidän kautta mahdollinen näihin. Ja nämä on ihan oikeastaan hyvin samankaltaisia sitten, mitä on katsottu aikaisemmin, että näissä on lukkotangot, salvat, josta kontin ovet saa lukittua, jolloin sitä ei saa pyöräytettyä auki, salpaa eli ovea. Ja vakiona näissä on aina lukon tämä suojakotelo. Kahvassa, ovessa ja suojakotelossa on tämä salpa, mistä sä saat laitettua kontin lukkoon ja sitä ei saa avattua. Näissä on lattiavaihtoehtoina, mitä tässä on käytetty, niin on lankkulattia. Sitten löytyy vaneerilattia. Katsotaan se tuosta seuraavasta kontista. Lankku- ja vaneerilattialla oikeastaan erona on se, että riippuen vähän tarkoituksesta, että jos laitetaan esimerkiksi ihan peruspihavarastoksi tai normaaliin varastokäyttöön, niin silloin on ehdottomasti lankkulattia. Se on edullisempi kuin vaneerilattialla oleva kontti. Mutta sitten taas tiettyihin tarpeisiin niin vaneerilattia soveltuu paremmin ja meiltä löytyy myös teräslattialla oleva kontti. Se on totta kai kaikista kallein sitten, mutta sitä käytetään juuri näissä niin kuin kaasukeskuksissa, siis kaasupulloja ja polttoaineiden, palavien nesteiden säilytyksessä, mikä voi syövyttää sitä lattiaa sitten, mikäli tulee vuotoja tai muuta vahinkoa siinä kontissa niillä pakkauksilla. Niin. Ja sitten on tämä 10-jalkainen kontti. Rakenne on ihan sama, koko on vaan suurempi. Tästä löytyy lankkulattia myöskin. Ja lisävarusteena näihin on saatavilla ihan niin kuin kaikkiin muihinkin noihin kontteihin, niin
eristystä, sähköä, lämmitystä, valaistusta, valumaltaita voidaan tehdä, ikkunoita, lisäkäyntiovia, että ihan tarpeen mukaan voidaan varustella kontti asiakkaan tarpeen mukaisesti. Oikeastaan tässä oli kaikki tässä ja tältä kertaa. Pysykää kanavalla. Katsotaan mitä ensi jaksossa käydään läpi sitten. Kiitos. Heido!